Kiitos kun olet mukana uudessa sarjassa Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä kysymys on äärimmäisen tärkeä ja siksi siitä tehdään 50-osainen sarja, jossa kussakin jaksossa on 4 keskeistä kysymystä. On hyvä muistaa, että nuoret jättävät seurakunnat sen takia, kun he eivät enää usko, että Raamattu on totta, että Jumalan Raamatussa antama ilmoitus maailman historiasta, alkuperästämme ja kohtalostamme, eli mihin olemme menossa, että se on aivan totta. Ja tilalle on tullut tämä ateistinen aivopesu, joka on muuttanut käsityksen maailmasta semmoiseksi jatkuvaksi muutokseksi, jossa ei oikeastaan ole mitään pysyvää ja silloin ihmiset on täysin tuuliajoilla ja se johtaa mielenterveysongelmiin, päihteiden käyttöön ja toivottomuuteen ja se on hyvin raskas asia, kun aikaisemmin oli selvää, että Jumala on luonut. Täällä eletään 70-80 vuotta keskimäärin ja sitten kuollaan ja mennään taivaan kotiin. Ja elämän tarkoitus on tulla tuntemaan Jeesus, joka oli ja on luoja ja kaiken ylläpitäjä. Kun tämä poistetaan, niin elämä muuttuu ajelehtimiseksi ja se näkyy erityisesti lasten ja nuorten käytöksessä nykyään, että mä olen aika paljon ollut lasten ja nuorten kanssa tekemisissä ammattini puolesta lääkärinä hyvinkin paljon ja sitten myös tällä hetkellä niin olen mukana muun muassa poliisin neuvottelukunnassa Helsingissä ja saan ajantasaista tietoa vuodesta 2023 lukien tai oikeastaan 2022 lukien siitä, että missä mennään ja mikä on nuorison maailma ja se on tässä vuosi vuodelta muuttunut yhä julmemmaksi ja raaemmaksi, että tuolla liikutaan niin kuin puukko tai stiletti mukana ja häikäilemättä sitä myös käytetään ja jotenkin tuntuu siltä ainakin poliisin mukaan, että nuoret eivät tiedä mikä on oikein ja mikä on väärin, että tuossa pari kuukautta sitten keskustelin poliisikomentajan kanssa, niin hän sanoi, että vähän epätoivoisesti, että kumpa koulu edes kertoisi näille lapsille, mikä on oikein ja mikä on väärin. Että ne ei niin kuin on täysin hukassa ja mehän tiedämme sen, että koulu ei kerro kristinuskosta mitään ja jos opettaja kertoo kristinuskosta jotakin niin sanotusti tunnustuksellista, eli esimerkiksi jos luokassa rukoiltaisiin tai joku opettaja erehtyisi sanomaan, että Raamattu on totta, niin opettaja saisi potkut. Mutta nämä seuraamukset tästä on todella vakavat ja meillä on hyvin suuri huoli nuorisosta. Ja nuorethan on fiksuja ja älykkäitä ja nuorison se hyvä puoli, että he tahtovat vilpittömästi tietää totuuden. Nuori, joka ei ole vielä aivopesty ateistisella propagandalla, niin hän tahtoo vilpittömästi tietää, mikä on totta ja siihen on iskettävä. Ja kun nuoret mielet tärvellään tämmöisellä tarinalla itsestään kehittyvästä maailmasta, jolla ei ole mitään tarkoitusta, jossa kaikki on nyhjästy tyhjästä ja kaikki päättyy kuolemaan ja kuoleman jälkeen ei tule mitään, niin onko se mikään ihme, että heillä ei ole toivoa? Nuorilta on varastettu toivo. Ja tämä on niin kuin tämä syy, miksi tämä ohjelma tehdään, että tämä narratiivi eli kertomus maailmasta, joka loi itse itsensä ilman Jumalaa, niin se on vain näennäistiedettä, se on tarinaa, se on noin lyhyesti sanottuna pelkkää hölynpölyä. Eli meillä tieteellinen menetelmä osoittaa, että on järkevää uskoa luomiseen ja lankeemukseen, koska muuten tässä maailmassa ei ole mitään järkeä. Mutta liberaaliteologia, joka on vallannut useimmat seurakunnat, se perustuu siihen, että liberaaliteologia tarkoittaa sitä, että ei ole luomista eikä lankeemusta. Eli ei ole mitään selitystä maailmalle, ei ole selitystä sille, miksi täällä on niin paljon pahaa, niin se tuhoaa kaiken. Ja sitten liberaaliteologiaan liittyy tämä teistinen evoluutio, että Jumala olisi muka
luonut kaiken tappaen epäonnistuneita prototyyppejä ja heikkoja 4000 miljoonan vuoden ajan saadakseen vihdoin ihmisen aikaa, niin se on täyttä öljynpölyä. Sillä ei ole tieteen kanssa mitään tekemistä. Että kun näitä asioita pohditaan, niin muistaa, että on olemassa tieteellinen menetelmä, joka tarkoittaa, että laboratoriossa tai toistamalla kokeen voidaan osoittaa, että tämä toimii, tämä on totta. Se on hyvä juttu, sitä kannattaa harrastaa, koska tieteellisellä menetelmällä voidaan osoittaa, että darwinilainen evoluutio on humpuukia. Eli tieteellinen menetelmä auttaa meitä tuhoamaan tämän darwinilaisen evoluutioteorian, joka on tuhonnut tämän maailman ja muuttanut kaiken maailmaksi, jolla ei ole mitään tarkoitusta eikä päämäärää, ja sen takia maailma on aivan sekaisin. Ja tämä koskee lähinnä läntistä maailmaa. Tuolla kristinusko leviää voimakkaasti tuolla Afrikassa ja Kaukoidässä, ja ei siellä niin kuin Afrikassa on ollut aika paljon, niin ei Afrikassa ole ateisteja. Se on niin kuin viitsikästä, että joku voisi luulla, että Afrikassa on ateisteja, niin ei siellä mitään ateisteja ole. Siellä uskonto sanelee kaiken, että mihin sä uskot, ja siellä uskovat on todella uskovia, niin meillähän seurakunnat on täynnä ihmisiä, jotka kuvittelee olevansa uskovia. Tämä on niin aika traagista, että he on seurakunnassa ja he tekee hyviä töitä ja he hyväksyy kaiken ja he siunaa syntiä, niin kuin valitettavasti tapahtuu. Ja he kuvittelee, että he on uskovia, että Jumala armahtaa kaiken ilman, että tarvitsee parannusta. Niin tämä on se ongelma seurakunnissa, että tämä on hyvin vakava tilanne. Ja tässä just kuulin, Martti Ojares totesi tuossa eilen viime, kun hänet tapasin, tämä oli siis huhtikuussa 2024, että Suomessa on väestöstä on noin 2%, täällä on niin kuin perinteisiä kristittyjä enää jäljellä, että me ollaan hyvin lähellä sitä luopumusta. Ja nyt on tullut aika niin kuin palauttaa Raamatun arvovalta ja tehdä se tieteellisen menetelmän avulla. Mistä tietoa tarkalleen ottaen kryptattua informaatiota tuli soluihin? Luonnontiedehän on, niin kuin olen jo useamman kerran todennut, on informaatiotiedettä ja kaikki paikat on täynnä tämmöistä kryptattua, koodattua informaatiota. Perimässä on oma informaatio, se käännetään RNA-kielelle, sitten se käännetään proteiinien kielelle, sitten siellä on glykokoodi tämmöisestä 10 erilaisesta yksinkertaisesta sokerista niin kuin muodostunut koodi, joka koodaa solujen pinnalle semmoisia avaimen reikiä ja lukkoja, joiden avulla solut seurustelevat keskenään, ja meillä on RNA-koodeja. Solu on oikeastaan tämmöinen RNA-tietokone, joka lähettelee tämmöisiä RNA-viestejä tämmöisissä pienissä vesikkeleissä, eli tämmöisen kalvon suojassa, niin sinne sun tänne niin kun me lähetetään sähköposteja tai tekstiviestejä koko aika niin kuin eri tahoille, että mitä tuo elin tekee ja mitä tuo elin tekee, mitä nyt tehdään, nyt ruvetaan nukkumaan. Ja tämmöistä tiedon välitystä siellä tapahtuu, se on valtava tietoliikenne. Tämä on erittäin hyvä argumentti, tämä kryptatun tai koodatun informaation olemassaolo, joka täytyy dekoodata, jotta jotain tapahtuu. Niin tämä osoittaa, että joku on sen koodannut, että ei niitä itsestään synny. Tämä on väkevä todiste luomisen puolesta. Se on 100% todiste. Solun eri koneet ja laitteet on asetettu paikoilleen kuin sveitsiläisen kellon osat, kuka valvoi kokoonpanoa. Mutta sitten meillä on nämä solun koneistot, niin se on niin kuin sveitsiläinen kello, tai sveitsiläinen kello on hyvin yksinkertainen, mutta tuossa solussakin pitää olla kaiken niin kuin tarkkaan oikeassa paikassa asennettu nämä koneet, jotka tekee siellä töitä, että solun koneet ei ole mitään tahansa ruohonleikkureita, vaan ne on koneita, jotka tekee jonkun toimenpiteen 1,000,000 kertaa sekunnissa. Se on niin kuin kone, joka pyörii 1,000,000 kierrosta sekunnissa, niin ne on huimia koneita ja niiden joku on asentanut ne koneet. Siellä pitää olla vähintään 400 konetta ja jokaisen koneen pitää olla oikeassa paikassa toiseen koneeseen nähden, että ne toimii niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla, että ei niitä sirotella miten sattuu sinne, että siellä on joku niin kuin tämmöinen rakennuspiirustus ja sitten on asentaja, joka asentaa jokaisen koneen oikeaan paikkaan, niin ei näihin ole mitään vastauksia, että kuka siellä asensi nämä 400 konetta toisinsa näiden siten, että se pystyy vauhdilla A400 ja vauhdilla A1,000,000 tuotetta sekunnissa tuottamaan
eri tuotteet ja siirtää ne paikasta toiseen. Mikä on kumpi ensin, muna vai kana ongelma? Kuka toimii solussa lukkoseppänä? Nyt aina sanotaan, että kumpi tuli ensin, proteiinit vai DNA, eli proteiinit vai niiden proteiinien rakennusohjeperimän DNA, niin siellä on niinku kana 2 munaa ongelma, koska ei sun riitä, että sulla on se proteiini ja DNA, vaan sulla pitää olla se proteiinin suojus. Eli se proteiinihan on tämmöinen ketju, niin kuin tällaisia aminohappoja, jotka on sähköisiä, ne on niin kuin liimaa tuolla, niin joku täytyy niin kuin suojata se proteiini niin, ettei se mene ihan sotkukeräksi, että se pystytään siellä niin kuin siirtämään ja säilyttämään. Niin tämä muna-kana-ongelma on muuttunut 2 muna-kana-ongelmaksi, että nämä pitää ottaa esiin ja ajatella niin kuin loppuun asti nämä asiat, ettei pidä tyytyä tämmöisiin pinnallisiin sutasuihin niin kuin muna-kana. Ei se merkitse yhtään mitään, se on asian yksinkertaistamista ja kuitenkin se design ja se monimutkaisuus löytyy, että mitä syvemmälle sä kaivaudut, niin sen selvemmäksi sulle tulee Jumalan olemassaolo, koodattu informaatio, kaikki koneiden asennusvaihto. Kaikki se pitää selittää, eikä sitä selitä mitenkään muuten kuin luomisella. Jumala on kutonut sinut kokoon äidin koodussa. Se on ainoa, mikä pystyy selittämään nämä ihmeet. Ja kaikki paikalla yhtä aikaa. Ja näiden molekyylien täytyy laskostua automaattisesti, että jos siellä solussa tapahtuisi paljon kolareita, kun nämä monimutkaiset molekyylit törmäilee toisiinsa, niin ei ne mene siellä ihan miten sattuu. Että se on niin kuin, tuossakin nähdään hyvin monimutkainen tämmöinen long non-coding RNA, semmoinen viestintä-RNA-molekyyli, niin jonkun täytyy se laskostaa huolellisesti, jotta se toimii. Ei se vie mitään viestiä, ellei sitä ole laskostettu noin taitavasti kuin mitä tässä kuvassa näkyy. Eli meillä on tämä informaatio, koodattu informaatio, sen dekoodaus, viestitys solulta toiselle hyvin monimutkaisten molekyylien avulla. Sitten proteiinien suojaus, ettei ne takerru toisiinsa, ettei sitten tule yhtä sykerökasaa. Pitää suojata tämmöisillä kaperoneilla, jotka myös samalla, kun ne laskostaa ne proteiinit, niin samalla ne huolehtii niiden korjauksesta, jos siellä on jotain vinossa. Ja sitten tämä monimutkaiset solukoneet, että sun täytyy niinku tajuta, että tämmöinen elävä solu, niin siellä on vähintään 400 superkonetta, jotka huitelee 1 miljoonaa kierrosta sekunnissa, ja niiden pitää olla toisiinsa näiden hyvin tarkkaan asennettu, jos toi kone tarjoaa tuolle sen tuotteen, se jatko kehittää sitä, että ei näitä niinku mistään alkuliemestä synny. Ja sitten muista tämä kryptattu tieto, että kryptattu tieto, joka täytyy dekoodata, niin se tulee tietenkin aina niin kuin älykkään koodaajan päästä. Et ei se mikään sattumavarainen molekyylien törmäily tietenkään synnytä mitään kryptattua tietoa, mistä me siirrytään niin kuin toiselta kielialueelta toiselle kielialueelle, lähetetään viestejä, tulkitaan viestit ja ymmärretään viestit. Miten se voisi solu sen ymmärtää? Sekin on vielä aika avoin kysymys, että miten ne käsittää sen viestin ja osaa toimia oikein, mikä niille tuotetaan. Ja näistä seikoista johtuen, niin sä ymmärrät, että äskettäinen luominen on tosiasia, eikä tässä biologiassa, eikä myöskään elämässä, eikä Raamatussa ole mitään järkeä, ellei sä tajua, että tämä on äskettäin luotu ja toimii jonkin aikaa vielä ennen kuin tulee loppuun. Kiitos, kun olit mukana. Seuraavassa jaksossa jatkamme tätä jännittävää tutkimista. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.